Joo, tänä aamun Makenkaan vähän ajateltiin, että pitäisi sixpackia saada vähän enemmän ja tultiin tänne puistoon sit etsiä tällaisia kuntolaitteita, kun emme oikein tiedetä mistä näitä kuntolaitteita niin muualta löytäisi. Niin. No, kyllä me kuitenkin löydettiin tämmönen ihan hyvä keinu ja kokeillaan sitä lentorataa tällättiin. Ja tää on tämmönen ihan hyvä puistoalue tällainen ja täällä on ihan hyvä treenata varmaan. No, kokeillaan mistä tää lähtee. Tää on muuten perkele raskasta. Perkele! Ai vittu mun jalka! Ai saatana! Make soita ambulanssia äkkiä! Ai perkele! Joo, toi äskeinen hyppy vähän feilas, niin mä kokeilen nyt uutta yritystä, kun ei se sit jalka niin paljon vielä nähtänytkään, mutta kokeillaan nyt uudelleen vielä. Mä ajattelin hypätä paljon pidemmällä nyt tällä kertaa, et joo. Autoja tulee sieltä. Siellä on muuten meidän yksi kaveri kyydissä oli. Joo, no. Ei nähnyt meidän hyvää hyppyä mikä nyt tulee. No niin, kokeillaanpas. Joo, mä heitin voltit tuossa ilmasta tänne. Joo, oli vähän pitkä lento, lensin ainakin 10 metriä. Niskat taisi taittua, että tuntuu, että mä oon halvaantunut, mutta ei se mitään, oli 0/5 suoritus taas kerran kuule. Ihan mukavaa puuhaa. No hei, jos te nyt suotte, niin mä taidan kuolla tähän. Joo, niin tultiin Maken kanssa sieltä keinuilta nyt kokan jo. Ollaan tässä kotiin päin lähös ja päätettiin nyt muuten vaan tässä tulla tätä kiertoreittiä kotiin, kun tylsää. Katso, jos jotain kiinnostavaa löytyis täältä. Hei, tuolla näyttäis olevan eka tommonen kiinnostava hökötys. Käs tämmönen metallinen random juttu täällä tekee. Possin on paskaa tuolla. Oiskohan tää lypsentäkone? Mikäs tää tämmönen on? Siis en oo kyllä eläessä ei nähnyt. Musta tää näyttää supertietokone tämmöiset antennit. Oiskohan tää? Tässä on tämmösiä johtoja ja tämmösiä hökötyksiä. No, tää kyllä näyttää tämmöset ihan laadukkaat tehtävät ja tämmönen ihan sopiva ja tämmönen. Ai perkele! Ai vittu, tää onkin karhurauta! Ai saatana! Se on karhurauta, voi vittu nollakaltaan niin saatana! Mulla ei tätä helvettiä! Mennään Make.